Kesäaikaan Suomessa pääsee tutustumaan tiekirkkoihin, jotka kaikki sijaitsevat hyvien kulkuyhteyksien varsilla. Saksasta alkunsa saanut tiekirkkotoiminta aloitettiin Suomessa reilut parikymmentä vuotta sitten. Sauvo Carunan seurakunnassa tiekirkkoina toimivat Sauvon keskustassa Pyhän Klemenssin kirkko sekä Carunan kirkko. Keskustan kirkossa paikalla on myös opas. Millaista toimintaa tiekirkko tarjoaa kesäisin? No, meidän kirkko tarjoaa siis nyt tätä opastusta. Ihmiset voivat kysellä halutessaan. Jotkut haluavat ihan pelkästään istua ja hiljentyä. Ja sitten meillä on päivittäin kello 12.15 rukoushetki. Tiekirkkojen alkuperäisenä ajatuksena on ollut tarjota hiljentymispaikka ja muistuttaa Jumalan läsnäolosta. Tiekirkot ympäristöineen tarjoavat myös tietoa ja kokemuksia historiasta, arkkitehtuurista ja kulttuurista. Näin ollen kirkkoon voi poiketa kuka tahansa ohikulkija. Nyt mitä mä katsoin kävijäkirjaa, niin siellä on todella paljon nimiä. Mitä erikoisuuksia täältä kirkosta löytyy? No, täältä löytyy vanhoja esineitä ensinnäkin, vanha kastemalja, sakramenttikaappi, Madonna ja Jeesuslapsi pyhimyskaapissa, hyvin kaunis Jeesuksen ristillä kuva. Sitten erikoisuutena täällä on nämä monet aatelisvaakunat, hautausvaakunat. Ja sitten vielä mun mielestäni aika erikoista on nämä vanhat penkit. Nämä on ihan alkuperäiset penkit 1600-luvun lopusta. Vuonna 1472 valmistuneessa kirkossa riittää ainutlaatuista nähtävää ja myös toimintaa on tarjolla siitä kiinnostuneille. Heinäkuun viimeisenä päivänä kirkosta lähti matkaan pieni pyhiinvaellus Sauvosta Carunaan. Pyhiinvaeltajat lähtivät taipaleelle jo 12 kertaa.